Pori-Mattila. Kaveri lähtee hyvin tuosta edestä, ettei jarruttaa. Mä luulen, että se sen verran hyvin lähtee, et ei peräihin paljon sitä työntelee. Se oli vähän kylmä, kun oli tuo lämpössä. No vähän niinku silleen. Juho Aikala 10 kertaa mukana A-finaalissa ja 2006 kaudelta yksi osakilpailuvoitto Hakkasalmella. Sen lisäksi 3 kertaa kakkonen, kerran kolmas. Ja yksi kakkostila siis jo tältä kaudelta Sipoon osakilpailussa. Jotain luuria, pitelee tuossa. No mitä ne nyt ihme? Yhteistorni. Se on vähän Ei.